Joo! Joo. Mä oon Sami. Tässä on Tuuli. Jos jotkut ei tiedä, hän on mun kihlattu. Meillä on sormuksia käytössä. Mä oon köyhä. Ja silleen, tänään tämä tyttö meikkaa mut. Ja tälleen. Mulla on syöty beauty blender. Mun koira söi sen. Ei niitä kiinnosta. No niin. Noniin, voi vittu. Millaisen meikin sä haluut? En mä tiedä. Mä haluan sä teet musta kauniin. Okei. Nyt sä ajattelet, vittu se on mahdotonta. Niin, se on mahdotonta. Mä en löydä mun primeri. Et sä semmosia tarvii. En niin. Koska mä en tiedä edes mikä se on. Tää on primeri. Hyvä. Sulle tiedoksi. Ei vittu, miksi se on märkä? No koska sen kuuluu. Mitä? Iu! Miksi tuli jotain väriä? Ai mistä? Tästä. Onko se jotain väriä? No hei! No hei helvetti, en mä halua tuollaista paskaa mun naamaa. Se on varmaan meikkivoidetta. No! Tuntuuko se nyt siltä, että se on kaikkea? No en minä vittu tiedä, miltä se pitäis tuntua. Voit sä leikkaa sun viikset näyt jäljellä? Mä otan mun sokset just ne, mistä ne on. Ethän! Älä edes vitsaile. Miksi tätä pitää laittaa silmiinkin? Koska sulle tulee luomiväri. Mitä? Niin. Aha. Sit siinä väliin kun se kuivaa, mä teen sulle kulmat. Eiks mun kulmat ole ihan hyvät? Voinko mä nyppiä niitä? No nyt nypin vaan. Ja mulla on oikeesti ihan semmin kulmakarvat. Wow! Ai! Mä en sottanut mitään vielä. Mä menin silmään jotain. Mun silmä oikeesti meni joku yksi tai joku. Niin vai tippuuko sinne kulmakarvaa? Voi olla. Mikä tää on? En mä Miksi tää liittyy tähän? Vittu joku kulmakynä. Tai joku, en nyt tiedä. No niin, melkein. Kulma. Sama juttu sillä tehdään kuitenkin. Mun sormi meni silleen pois paikalta. Mitä? Hei! Sä menet sit tälleen kauppaan. Mitä? Enhän mene. Siis vau. No. Mä yritän tehdä nää samalla tavalla miten mä teen mun Vähän aina. kaunis. Silleen niinku et niinku omien kulmien mukaisesti. Mut sun kulmat on vammaiset. Eihän oo. No on. Mulla on komeet kulmat. Oh my god! Ew! No ei tossa näe sillä. Anteeksi. Tää on ihan ok, tiiätsä. Mä oon ensikertalainen näin siltä. Oikeesti. No mut ehkä kerran meikä. Ai! Enempää ei ole sattunut. Mä oon gangsteri ja mä oon sattunut. Ai! Nyt toi tuntuu siltä, että mulla on lähtenyt 55 kulmakarvaa. Niin sun lähtikin. No, nyt sulla on semmonen reikä. Eihän oo. Älä ihmeile. Miksi sun kulmakarvat on eri korkeudella? Mitä vittua? Kattokaa. Mitä? Näytät sellaiset muijat, jotka ei osaa tehdä kulmakarvoja. Vittu kiva. Eiks niin, että mulla on ihan kivat kulmat? Näin ne nyt on. Se onkin meikkaamatta eikä pilailla mun naamaa. Nuola se. Enkä nuolla se. Ei kun Se on topsari. Eiks ne nyt hienommat? Kato tuolta. Toi on vitu outo. Mitä helvettiä. Miks toi on ton muotoinen? Miksi sun kulmakarva on tollanen? Koska sä teit sen tollaseksi. Ei, kun se on alun perin. Eihän oo. Sun kulmakarva on vammanen. Wow! Onko sä... Mitä? Sä nostat tuota Enhän kulmakarvaa nosta. koko ajan. Mä näen, Enkä. kun sä nostat sitä. No se vahingossa. Mä oon ymmärrän paikalla.
Mä en edes puhu. Toi on jotenkin alempa. Äijä. Ei ihan sama. Jos mä teen näin, niin sit mä oon samanlaiset. Pitääks mulla olla tälleen? Joo, mä oon aina tolleen. Anuspuikko. No hyi vittu. Mihin tätä laitetaan? Tuohon. Mä saan susta vielä kauniin. Ja sittenhän se sen. Näin. Niitä otetaan täältä minun. Missä se on? Mä oon kringääjä. Niinkö mä vähän oonkin? Oi. Yäk! Kato, eiks ne on nyt paljon paremmat? No ei kyllä oo. Toi on vähän paksumpi toi. No mut normaalistikin yleensä mun ja toinen kulmakarva on paksumpi. Sitten tulee pohjaa. Okei, kumpaa sä haluut? Vai haluatko molempia? En helvetissä. En mä tiedä. Bronx. Tää. Ehkä. Se on mun lemppari, mitä mä en löydä ikin mistään. Mä katson sun lemppari. Koska sä oot mun Jos mulla olisi nyt meikkiä, niin te näkisitte kun mä punastun. Onks tää kylmä? Oh. Ei nyt arassa. Sun iho näyttää niin hienolta. Sun pitää alkaa käyttää meikkivoidetta. Aha, kiitos. Kato ylöspäin. Tää on pelottavaa, kun sä teet tolleen. Wow, kato ittees peilistä. Mä näen just. Ei se kamerassa näy. Tiesithän se, että on vedenkestävää sit. Ei vittu soo! On, kato. Waterproof! Ei jumalauta. Kun mä kysyin, kumman sä haluat, sit sä katsoit vaan Bronx. Niin, Okei, joo. vittu, ois pitänyt lukea. No niin. Nätskyli. En oo vieläkään muuttunut paljon yhtään. Kato siitä peilistä. Okei, on mä kyllä tossa peilissä. Mennään. Lopeta, Sami! Tarvitset sä huulirasvaa sun huulet toikaan? Rohtunut. En tiedä, mä maistan ton meikin. Oho, ikkuna ei oo auki. Tää on. Noniin, jatkuu. Mitä toi on? Highlighteri, eikö mikä toi on? En mä vittu tiedä näitä. Monikin ties mikä on kontouri. Roni, sä oot homo. No kyllä mä tiedän mikä on kontouri. Nyt. No et mä tiedä. No nyt mä tiedän. Musta kyllä vähän tuntuu, että tulisin vähän lähemmäs siihen. Tälleen. Ehkä tää on parempi. Sitten tulee nenäkontouri. Kato tänne. Oikein hyvä. Mitä? Katoin taas, että kuinka kauheeksi sä oot. Joo, no niin. Meikki. Tossa tehdään meemi. Tää haisee ihan... Mille tää haisee? Tää haisee niinku oksennuksen ja energiajuoma sekoitukselta. Ei vittu. It's true. Mä en pysty olla tässä. No laita dödöä tai jotain. Tai siis hajuvettä. Tää on silmien aika. Ai nää luomet. Niin. Haluatko täältä jotain? En mä tiedä. You choose. You decide. Tää tuntuu ihan liian häröltä.
Sä voit katsoa. Tykkääksä sä? Joo. Näytä siitä, että mä oon saanut turpaa vittu. Tee silleen tälleen. Näin. Mun silmät tuntuu painavilta. Musta tuntuu, että mä oon polttanut paukkuu. Pajaa. Tää tuntuu yli oudolta. Mä oon nukkuun nyt. Tää on ripsari. En mä uskalla, tää ripsari ihan perse. Sun pitää luottaa. Silmät kiivaa, silmät auki. Mä sanon sulle mitä sä teet. Okei, no sano. Pidä nyt auki. Laita kiinni. Auki. Kiinni. Sä et voi laittaa kiinni ennen kuin mä sanon. Noniin. Äiti! Noniin, avaa. Ota tänne. Oi miten se petsi. Mulla tulee vettä silmässä. Auki. Kiinni. Oi vittu. Ei saatana. Mä näytän ainakin siltä, että mä oon saanut turpaa. Mä laitan sulle punasta huulipunasta lopuksi. Oho. Voi vittu. Vittu kiva. Avaa. Ja nyt pidä auki. Ei vittus pidä. Okei, ihan sama. Niin. Noniin. Ja silmät kiinni. Ota avaa. Okei, se meni päin helvettiin. Oh my god. Okei, tää lähtee. Kiva. Vittu kiva. Mä en vittu osaa tehdä toisille. Aivan. Ja sit sä sanot, että sit kun mä saan asiakkaita, niin mä sitten lähden. Tee ihan pienen vaan. I don't like this shit. Avaa. Eikö se nyt oo ihan? Näytä kiinalaiselta. I don't care. Yes, I know that you don't care. Älä. Mitä sä teet? Mitä vittua? Avaa. Ai, nyt se on mun silmässä. Joo. Sitä on oikees mun silmässä vittu. Sulla on musta kyynel. Iu. Kattokaa mua. Mä en pysty pitää mun vasenta silmää auki. Kattokaa, mitä vittu! Se on sun omien silmien vika. Mä nyt meikkaan sulle huulipunan ja highlighterin. Joo. Saatana. Ja snappeja vaan tulloo. Tässä löydä. Sitten löydä. Ja eri suuntiin. Miksi ne on noin vammaisesti nyt? Onks tää nyt niinku valmis sun mielestä? Koska mun mielestä ainakin on kuollut. Näytä naisen, jota on ollut bileissä ja se on hakattu. Se on sellainen kun on silleen alkuilta ja sit seuraava päivä. No, se on se seuraava päivä. Kiitti. Mä tein susta kauniin. Joo, no niin. Seuraavalla kerralla. Mä meikkaan kyllä ton vittu. Katsotaan mitä mä teen ton silmille vittu. Mä oon tottunut jo. No niin. Peace out. Katsotaan seuraavassa videossa.